Tää käy. Sano jotain. Mulla on yleensä, kun testaa ääni, niin mulla on malttanut vintiöistä. Ootsä kattoneet ikinä vintiöitä? Joo. Siinä on ne veturimiehet, niin ne aina vetää niitä kaikki lauluja. Ja siinä on se terve Passo Pasanen. Ne vedätkö niitä? Joo, mä oon terve Passo Pasanen. Terve kuttunen, myykö levy, ei myy. Testaa aina tolle ääni. Joo. Se on aina vitu hauskaa, että se joku 1-2-3, 1-2-3, se on tylsä. Mutta joku tämmönen huttunen juttu. Kyllä. Mä en tiedä, meikäläinen friikkaa hemmetisti näitä kaikki omenanmakuisia. Joo. No, kyllä ihan hyvin mä tykkään. No. Okei, okay, aloitetaanko? Aloitetaan. Noniin. Moro, Tuomo. Moro. Kuka sä oot siellä tässä? Lähdetään siitä, että oikea nimi on Tuomo Korhonen, tunnetaan Tämöykkönä sosiaalisessa mediassa. Kuka mä oon? Täydennä vähän kysymystä. Mitä sä teet? Mistä Tuomo Korhonen koostuu? Tuomo Korhonen koostuu niin kuin siitä, kun se lähti tekemään juttui. Niin, en mä tiedä, se oli aika semmonen ujo poika alkuunsa. Teki aika niinku... Siis mä ikinä unohdan sitä, kun tein ensimmäisen V-login. Se oli joku suoraan Playerbiz-projektista, hyvä ettei räkäyty mun nenästä. Mut siis... Tää on aika niinku semmonen niinku... Mä alkaa miettiä niinku niin laaja kysymys. Koostuu. Tuomo Korhonen koostuu aika voimakkaasti tänä päivänä henkisyydestä. Aika paljon pyrkii olemaan se elämäasenne semmoinen niinku positiivinen. Ja treenimaailma. Esiintyminen jotenkin nautin siitä ihan sikana. Jotenkin tulee vähän tietyllä tavalla myös se, että Tuomo Korhonen ehkä vähän jollain lailla hukassakin myös, että ei niinku tiedä sitä omaa paikkaansa oikein. Mulla on sanonut aika moni henkisyysporukoista, niin sanonut, kun on mua lukemassa, että itse sä oot hukassa. Ajaa, mistäköhän tai millä tavalla hukassa? Siis varmaan tietysti se, että kun mulla on niin paljon, tietysti semmoista, niin kuin, mulla on niin monta rautaa tulessa. Ja että mikä se loppujen lopuksi on se polku, minkä mä valitsen. Että kyllä mä niinku aika pitkälti tiedän sen mun semmosen polun, mikä se mun polku on. Mut kun mä myös haluan toteuttaa pikkuhiljaa niitä niinku muitakin juttuja, mitä siinä ympärillä on. Mut mä oon tietyllä tavalla osannut ottaa sen kontrollin siihen, että keskittyis nyt tietysti siihen yhteen asiaan. Ja sitten ne muut asiat tulee sieltä pikkuhiljaa siihen tietysti ympärille rakentuu. Joo. Okei. No kerro tuota bodauksesta. Miten sinä ja bodaus tapasitte? Miten sä lähit tuohon skeneen mukaan? Tai miten se niinku lähti silloin ihan ekana? Ei puhuta mistään skenestä vielä, vaan silloin kun sä ihan niinku aloitit. Miten sä aloitit bodauksen? No mulla varmaan ihan ensimmäisenä niinku ensimmäinen mielenkiinto ylipäänsä kaikkea niinku reenimaailmaa. Näkin paljon, kun oma faija treenasi, teki himatreenejä. Ja sitten kun elämää tuli, äitin niin puolet tuli isäpuoli. No äidin puolet, tyhmä heitto, mutta siis niin, joo ei, isän puolelle tuli isäpuoli. niin, kun tuli isäpuoli kuvioihin, niin isäpuolihan oli sitten taas tällainen voimailijakaveri, mikä harrasti voimannostoa ja kilpailija kaikkea. Ja se toi esille mulle kaiken, niin kuin kaikki Riku Kirit sun muut, kaikki nämä maailman vahvimieskisat. Ja meillä oli aina se meidän niin kuin yhteinen juttu, mitä me tehtiin, niin me katsottiin aina maailman vahvimieskisoja. Ja sit siitä lähti jotenkin se, niin kuin se mielenkiinto ehkä siellä saralta
Ja sitten kun tuli niin kuin vanhemmaksi, niin kuin, että läheni teini-ikään, niin ehkä sit se oli sieltä leffamaailmasta jollain lailla. Ja Bruce Lee oli semmoinen mun, semmoinen mikä herätti musta sen mielenkiinnon. Että silleen wow, jätkä ihan mielettömän nopea, mäkin haluan olla tommonen, mä haluan, mitä toi tekee 1200 vatsalihasta niin kuin oikeasti päivässä, mitä toi tekee punneruksia, tekee kahden sormen varassa niin kuin vähän siistejä juttuja ja mä haluan tuolla sen niin kuin kropan. Ja sit kun mä saavutin sen kropan, saavutin niitä juttuja, mitä Bruce Lee, niin kuin, niitä treenijuttuja, mitä Bruce Lee teki treeneissä, mä halusin kokeilla samoin juttuja. Niin sit nälkä kasvoi syödessä ja sit oli silleen niin, että wow, kuka tää Van Damme on. Niin kuin. Ja sit tuli niin kuin Van Damme oli se mun juttu. Se tuli aina niin kuin vähän isompi niin kuin kehon massalta oleva niin kuin tyyppi. Totta kai Arnold jo kiinnosti ja tälleen, mutta sitten mulla oli kaikkea muut siinä ympärillä semmosia. Niin, mikä niin kuin on tää ajankohtaa about? Mitäköhän mä oon ollut? Kyllä mä varmaan se kaikkein eniten se kaikki treenaaminen ja tällainen niin kuin alkoi kiinnostaa siinä joskus 12-vuotiaana. Että mä aloin ensimmäisiä kotitreenejä tekemään 12-vuotiaana. Että se oli pohjautu aika paljon Bruce Lee-juttuihin. Niin kuin kehon omalla painoilla treenaamiseen ja sitten jotain käsipainoja kotona nostelin. Sitten se meni loppujen lopuksi siihen, että kun mä en saanut käsipainoja hommaa, mulla oli muutenkin mun äiti ei hirveästi tykännyt vielä, että niin nuorena treenasin. Mun faijakaan ei oikein tykännyt siitä. Sitten se meni siihen, että mä treenasin salaa. Ja mä joudun itse rakentaa käytännössä itselleni niin käsipainot. Mun ensimmäiset käsipainot oli mun vanhoista koulurepuista, mitkä mä täytin pihan koristekivillä. 7,5 kilon. Sattumalta onnistuin, mä vein puntarille ne. Mä en ollut suunnitellut mitään. Mä laitoin saman verran tyyliä kiviä ja eri muotoisia kiviä vielä vein puntarille. Niin molemmat reput painoi saman verran 7,5 kilon. Mitä vitsiä? Joo. Ja mä piilotin. Muistan, mä piilotin mun äidiltä, mä piilotin mun sängyn alle ja sitten mun äiti siivosi mun huonetta. Sitten se oli silleen, mitkä nää on, se repi sieltä. Niin. Mitä se sitten sanoi? Muistan, joudinko mä palauttaa ne kivet sit sinne pihalle, kun asuttiin omakotitalossa silloin. Niin mä otin omakotitalon koristekivet niin kuin, sit pihalta. Ja... Mutta sulla oli näköjään niin kuin aika kova palo kumminkin tähän. Oli. Se lähti, niin kun mulla on ollut aina kamppailulajeet kiinnostanut. Ja mua ei ikinä lapsena haluttu laittaa mihinkään kamppailulajeihin sen takia, koska mä olin ylivilkas ja mä olin koulussa semmonen ihan hirveä tappelukukari ja kaikkea, niin mun isä varsinkin pelkäs sitä, että jos mut laitetaan johonkin kamppailulajiin, niin mä taon oikeesti tuolla jengiä kohti niin kuin ihan huvikseen turpaa, kun joku käy vähän aukoon naamaa, niin ei halunnut laittaa mua mihinkään kamppailulajeihin. Ja kamppailulajileffoista mä otin tosi paljon oppia, että mun yksi tosi parhaimmista oppeista on ollut varmaan musta se leffan nimeä, mutta siinä oli se jätkä teki sellaisia harjoitteita, että se täytti esimerkiksi tommosen repun, niin se täytti ihan täyteen kiviin. Ja sit se juoksi mäkiin. Niin kun. Ja mähän tein sit sen, että mä saatoin mun isälle huijaa, että mä lähden iskä käymään kirjastossa tai mä lähden tekemään pienen lenkin. Ja mun faijalle oli ok, että mä kävin lenkillä. Kato. Mulla oli oma salapaikka, missä mä kävin sit treenaamassa. Se oli siinä mun faija ihan lähellä, niin se oli sellainen lampialue, niin siellä oli kaikki noin tommoset niinku, mä tiedän oliks Vantaajokeen muistaakseni vielä, mutta siinä Vantaajoen siinä lähellä, niin siinä oli semmonen silta, missä pystyi hyvin niinku mennä, siinä oli vesi siinä alla, mutta sit siinä oli sivussa, että sä pystyt, että siinä oli maata, niin sä pystyit siirretä siinä siltaa, sillasta niinku leukoja, ja sit siinä oli lähellä, niin siinä oli semmonen rantauma-alue tai sellainen, missä oli sellaisia valtavan kokoisia kiviä, mä kävin niitä tekemään pystypunnerruksia ja hauiskääntöjä, ja sit, se on niinku tossa kohtaa, niin about 12, 13, 14. Tossa mä aloin olemaan, olisikohan mä ollut tossa kohti jo, olen vähän vanhempi, varmaan 14-15 paikkeilla. Missä kohtaa sä aloit niinku huomaamaan sen, että okei, tää on semmonen juttu, että mä niinku, tätä mä haluan tehdä? No, kyllä mä sen niinku 16-vuotiaana, tai mä 12-vuotiaana mä sen niinku huomasin jo siis silleen, että mulla oli jo silloin se mielenkiinto. Ja mä olisin halunnut jo silloin salille, mutta sitten samaan aikaan mulla oli se silleen niin, että jos vaikka mä pääsisin salille, niin mua jotenkin niinku pelotti mennä sinne tai tälleen näin, että siellä oli isoja karjuja ja ne kattoi, että tänne mikkihiiri tulee tänne näin niinku treenaamaan ja tälleen. Ja sitten 16-vuotiaana mun kaveri käytännössä niinku raahasi mut väkisin niinku salille. Mentiin Vantaan Tikkurilla uimahallille ja siihen aikaan oli semmonen pommarisali siellä.
sanoi mulle, että lähdetään hänen kanssa kokeilemaan. Ja no, kaveri väistyi siitä ja mulla kasvoi siinä niin jäätävä palo, että mä treenasin siellä vähän aikaa ja sitten mä siirryin siinä vasta vieressä olevaan niin kuin, rakennukseen, mikä oli Tikkurilan niin kuin, urheilutalo. Ja sieltä sitten treenasi mun faijapuoli ja kaikki nämä muut niin kuin, kunnon tällaiset old school voimailijat ja mä aloin sitten niitten kanssa areenaamaan. Ja sitten se alkoi se, niin kuin, oikeasti se valtava palo siihen niin kuin, kovaan reenaamiseen. Että 18-vuotiaana mulla oli oikeasti ihan, siis se lähti ihan lapasesta. Et silloin mä vedin sellaisia 5 treeniä viikkoa, mä vedin parhaimmillaan 4 tunnin treenejä. Ja mä sain 18-vuotiaana, mulla tuli ensimmäisen kerran ylikunto ja mä sain tehdä ihan hirveä duunia se, että mä sain parannettu itteni siitä. Et, joo. Okei, okay. Sitten 18-vuotiaasta olet treenannut pari vuotta, sä olit 20 vähän päälle. Joo. Minkälaista se treeni oli silloin, kun sä olit vähän vanhempi sitten? Olihan se siis niinku sairasta. Isoja raudoilla pyri aina tekemään. Monissa liikkeissä tekniikka kusi, mutta kyllä sitä niinku kasvettiin pikkuhiljaa ja sitä tekniikkaa pikkuhiljaa oppia. Sitten siellä alkoi pikkuhiljaa tulee myös niitä trendejä, jotka halusi niinku sit tulla siihen mun rinnalle reenaan ja halusi opeta niitä. Sitten se vaan kasvamista sinne, että mä siirryin siitä, kaksi kolmosena tai jotain, mä siirryin taloyhtiön punttikselle. Siellä mä treenasin varmaan ainakin 4 vuotta. Ja sitten sen jälkeen mä muutin jumbohuudeille Pakkalaa ja sitten sit mä löysin Powerfitin, mikä on siinä Koivuhaas Tikkurilla lähellä. Ja sit tuli niinku mun sellainen kotisali, missä sit oikeesti alettiin kolistelemaan niitä kunnon rautoja. Ja silloin mä olin jotain 26 paikkeilla. Milloin sulle tuli parhaimmat gainsit? Milloin sä niinku kasvoit sille ihan jätsät yli sun kokoiset nyt? Tai niinku naturaalina mä olin isoimmillaan. Mä olin 108 kilonen ja se on ollut vuotta 2013-2014. Silloin mä olin isoimmista massoissa. Mä meinaan aloitin 2014, se oli jouluaaton jälkeen, mä aloitin dietin. Ja sen mä vedin sinne 2015 jouluaattoon asti sen dietin. Silloin se oli niin mun ensimmäinen kovin kokeilu dietti. Ja mä tiputin 8-6.1 paino. Piti 8-7 tiputtaa, mutta tippu loppujen lopuksi 8-6.1. Ja siitä 110 kiloa? 108. Ja sit sen jälkeen Powerfitin saliomistaja kosiskeli mua niinku kisoihin, se sanoi mulle, että kun se lähtee ensi vuonna, että sulla on järkyttävää upea, että on oikeasti kunto toi, ja toi sun fysiikka ja kaikki. Että toi kondis niinku mahdollisimman puhtaana, täällä nosteta hirveästi tuossa painoa, mun paino nousi varmaan kuin 4 kiloa korkealla, mutta pidin koko ajan siistinä. Eli mä käytännössä vedin melkein heti saman tien, kun alkoi seuraava vuosi, niin mut lähti uusi dietti siitä. Ja mä vedin periaatteessa 2 vuotta putkeen diettiin. Kerro vähän sit dietistä, mitä se niinku sisältää? Mitä sä teet? No siinä oli, siis se oli ihan sairasta mulla. Mulla 2015 esimerkiksi, silloin oli vielä niinku natikka, niin mä tein 14 treeniä viikkoa kardion laskettuna mukaan. Se oli ihan sairasta. Siis mulla oli, mun kovimmat voimatreenit kesti yleensä semmoista 2 tuntia. Joskus jopa, jos mä en jonkunkaan juttelen, niin meni 3 tuntia, mutta se oli niinku, kyllä se aika oikeasti välillä tuntui siltä, että joku olisi kodinut vauhdilla munille. Ja mietit sitä, että jos sä oikeasti salilla teet 2 tuntia, niin eihän se, niin kuin, se alkaa pikkuhiljaa se lihaspumppi katoamaan ja testot alkaa laskea, koska maksimitreeni aikaisi kaikkein paras olisi ihanteellisia, olisi 45 minuuttia ja tunti. Se olisi tietenkin eri juttu, jos sulla on myrkyt koneessa, niin sit se on vähän eri juttu, että pystyy vetämään vähän pidempää treeniä, mutta kyllä niin pitää se muistaa aina, että mitä pidempi treeni, niin se alkaa jossain kohti sitten se oikeasti se keho syömään sitä lihaa. Miten sitten, kun puhuu noista myrkyistä, niin mitä niin kun
Miten nää sitten tuli? Ne tuli silloin, kun mä lähdin kilpailemaan 2016. Koska oikein tämmönen elokuun loppupuolella. Tai menikö syyskuun puolella jopa. Et mun piti nousta myrkkykavereitten kanssa samaan aikaan lavalle natikkana. Sitten mä aloin katsoa kilpakalenteriin, mä en vitut. Kyllä mulla on jotkut kysynyt sitä, että kaduttaako sua, että sä heit myrkyt koneeseen. Ja joo, kyllä mun tietyllä tavalla kaduttaa, koska mä olin niitä vastaan niin voimakkaasti. Mä 15 vuotta kumminkin treenasin naturaalina. Mulla oli geenit kumminkin, hyvät geenit. Ja mitä mä nyt katsoin oikeesti, mulla laittoi hiljattain sellainen 14-vuotias teini laittoi mulle, tämmönen fani laittoi mulle viestiä Instagramissa. Onko sulla jotain kuvia, missä sä oot oikeesti niinku, missä sä oot naturaalina ollut niinku oikeesti kovimmillaan, niinku kovimmassa kunnossa, sä oot, on. Sitten mä rupesin selaamaan oikeesti, niin mä kävin arkistoja läpi. Mä olin silleen, että vittu, onks mä oikeesti ollut noin kovassa kunnossa niinku natikkana. Ja nytkin kun mä oon näyttänyt frendeille, niin se on silleen, että on sun niinku oikeesti, kun katsoo sun diettikuvia, niin ei ikinä uskois, että sä oot natikkana ois niinku kuvis. Et, on niinku, en tiedä, mutta niinku. Kyllä mä oon ollut sit, kun mä lähden dietille, mä oon tosi korjaavainen. En mä niinku, ei mulla yleensä ollut mitään. Mä oon ottanut tipsejä vastaan, mutta ei mulla yleensä mitään valkkuja ollut. Mä oon itse hoitanut kaikki dietit ja millä kaikki. Tavalla sitten tota se, niin kun on, kun sanat, että niin kun, joo, ehkä vähän kaduttaa, niin minkä takia? No, tietyllä tavalla tietenkin, että kun kyllähän hormonit vaikuttaa aina jollain tavalla mieleen. No, nykyään kumminkin niin kun oma mielensä balanssissa ja kaikkiaan. Tietää sen, että niin kuin ennen oli jotenkin huomasi sen, että aina kun oli viihteellä, niin estot kun hävis, niin kun mä naurattaa, kun jotkut sanoo, että joo, kännis tuli tehty tätä, kännis tuli tehty sitä. Joo, mutta sä oot kännissä, sä oot oma itses periaatteessa, koska sulta hävii estot. Niin silloin mä silloin tuntui aina, että niin kuin oli oma itsensä periaatteessa silloin, kun oli juhlimassa. Mut nykyään mä oon huomannut sen, että mä oon alkanut oppia, kun on niinku oikeesti alkanut omaa henkisyyttä, alkanut meditoimaan kaikkea, niin on nykyään niin kun tietää, kuka on oikeesti ja osaa olla se oma itsensä myös ihan tälleen normaalisti. Että ei tarvitse oikeesti olla jossain juhlimassa, että sä saat oikeesti silleen nollattua tai että sä oot niinku, että jotenkin estot täytyy häviä, koska ei ole mitään estoja. Silloin kun sä oot oma itsesi, niin sä oot oma itsesi. Kun sä vaan annat sen oikeesti itselle sen mahdollisuuden. Tosi moni pelkää itteensä. Joo, mä tiedän mitä sä meinaat. Toi on niin. Ihan täysin totta. Niin. Se on tosi tärkeää. Et sama niin kuin mulla oli hyvä esimerkki, mulle antoi mun yksi ystävistä. Sano sitä, että kun kuuritteluista tuli jotain puhetta, niin se sanoi mulle niin kuin siitä, että kai sä tiedät mun sen, että ei kuurittelu, niin ei se muuta ihmistä, vaan se tuo sen ihmisen luonteen piirteet voimakkaammin esille. Sen kun mä tajusin, niin kun kuulin sen ja aloin niin kuuntelemaan omaa kehoa ja tälleen, niin mä ymmärsin sen niin pikkuhiljaa, että okei, fine. Eihän, niin kun, sä voit olla ihan oma itses. Ole. Ja tälleen näin. Ja miten sitten, niistä tuli jotain niin kun negatiivisia vaikutuksia, niin onko mitään positiivista, mitä niillä on niin kun hyötynyt? No onhan jostain hormoneista tietenkin ollut jotain apua, niin kuin, että itselläkin on jostain jutusta ollut taas iho tuohon hommaakin ollut jeesiin. En mä tiedä, kun en mä halua alkaa mitenkään niin kuin hormoneet, että se silleen niin kuin ylistää tai siis silleen. On niistä positiivisetkin, on niistä paljonkin positiivisia puolia, mutta Suomen maailma on vähän sellainen, että kun sä oot hormoneista puhumaan jotain positiiviseen sävyyn, niin se tuntuu, että sut heti niinku leimataan jollain tavalla. Mut siis niinku mitä itsestäänkin tulee niinku tohon kaikkeen, vaikka itselläkään ei mennyt niinku hormoneja vielä silloin, mitä kun on horkkajuttuja ennen vuotta 2016, niin kyllä mä kokeilin jonkun, 2014 mä kokeilin Epistaneja. Se on tämmöinen 80-luvun tämmöinen kiristelevä, vähän niin kuin pro-hormoni. Ja sitten mä
sit mä kokeilin, käytin dietin loppuun 2015, olen mä joillekin sit puhunutkin, musta olis puhunut yleisestikin, niin 2015 mä käytin sen dietin loppuun, mä käytin niinku loppukiristelyä, mä käytin efetriiniä. Mutta efetriinihän ei ole hormoni, vaan se enemmänkin lääkeaine. Minkälainen sitten, niin kun kysyn vielä yhden kysymyksen noista hormoneista, niin kun se on semmoinen kuuma peruna Suomen bodyskenessä, niin minkälaista niin kun sitten on se, kun sä lähet siihen tota, niin kun hormonit ottaa niin kun salitreeniin mukaan, niin mikä on se, mitä se on? Kerro niin kun se tarina, miten se lähti sitten siitä. Kyllähän se, niin kun, varsinkin jos sulla on vähänkään, niin jos sä teet kovia treenejä, tosi kovia treenejä, kyllähän se on fakta, että kyllähän siinä omat testosteronit heittelee jollain lailla. Ja sitten kun sä otat setin päälle, niin kun sä huomaat sen, että mä otin testosteronin, mutta näyttää paljon valoisammalta tää maailma ja tulee totta kai parempi fiilis. Ja niin kun se niin kun itseluotto ja se niin kun, susta tulee enemmän itsevarmempia tälleen. Vaikka se kuulostaa hullulta, mä löysin sen itsevarmuuden ilman hormoneja. Sen jälkeen kun pidin monet kerrat niin pitkiä breikkejä, niitä yli vuodenkin breikkiä ja tälleen näin, niin kyllähän mä löysin sen oman niin kuin itseni, kun mä opin kuuntelemaan omaa kehoa, niin mä huomasin, että miksi mä itsevarmuuteen tarvitsee hormoneja. En mä tarvii siihen, kun se itsevarmuus on itsessään mussa, kun mä sen oikeasti oivallan. Jengihän turvautuu tosi monesti johonkin juttuun niin kuin sen takia, että nyt jos mä menen testoon, niin joo, nyt mä menen esimerkiksi työhaastatteluun, niin se menee paljon paremmin. Tai se, että nyt täytyy lähteä tänään on toi joku fight-juttu tai joku, niin täytyy lyödä tossa noin maailman valtias. Ei. Tai jotain muuja juttuja. Tai niin, tai jotain tällaista. Ei se on sussa itsessäs, kun sä sen oivallat vaan. Ei siis, mulla on enemmän ollut niinku nykyään se, että jos mä jotain hormonivalmistetta on käyttänyt, niin se on ollut enemmän siihen, että mä vaan haluan kasvattaa sitä lihasta. Ja se, kun ihmiset tajuis sen, että osaa pitää sen, mä oon käynyt sen tien, mä oon käynyt sen nälkä kasvaa syödessä, ja mä oon käynyt sen, että on mennyt ihan valtavat määrät niitä oikeasti niitä hormoneja, että on lähtenyt ihan lapasesta, ja sitten on kärsinyt kaiken maailman haitoista sun muista, ja paininut mielenkaan ja masennustiloista ja kaikesta. Sen kun sä osaat oikeesti niin pitää kaiken kontrollissa, liikaa on aina liikaa. Eli me voitais niin kun tulla siihen tulokseen, että vaikka niissä on jotain hyötyjä, niin sä et kumminkaan välttämättä suosittelisi niin niitä. En mä lähde suosittelemaan, koska se on mun mielestä niin kun hormonit on jokaisen oma valinta. Se on niin kun, en mä. Loppujen lopuksi niin kuin maailmallakin on, niin kuin, että kun mä katsoin omiinkin kuvia ja kaikkea, niin en mä tajunnutkaan sitä oikeasti, että miten kovassa kunnossa mä oon ollut niin kuin naturaalina. Kyllä se pisti jonkun verran oikeasti vituttaa sit, kun sä tiedät, että sä katsoit niitä omia kuvia, että okei. Okay. Mä oon ollut noinkin kovassa kunnossa niin kuin oikeasti natikkana. Että miksi mä en ole voinut pitää vaikka tuota kireyttä ja tasaiseen tahtiin nostattaa niin kuin oikeasti massaa siinä. Että miksi mun on pitänyt lähteä. Mutta totta kai sitten kun oli kisat ja tälleen näin. Ja kun se on fakta. Ihan sama vaikka on testattuja kisoja, mua naurattaa nämä testijutut ja kaikki. Mulla on ihan sama, niin kuin, vetäkö joku sitten herneet perseeseen tästä, mitä mä sanon, mutta pistä oikeasti joku olympiatasonkin juoksija tuolla oikeasti niin kuin juoksemaan jotain ihan valtavia juoksulenkkejä, niin oikeasti kun lähdetään testaamaan kunnolla, ilman mitään peiteaineita tällaisia, niin varmasti löydetään niin dopingia verestä. Se on fakta. Niitä vuosittain kumminkin kärähtää. Ja kyllä mä uskon, että tuollaisissa testeissäkin, että ne, jotka on huipullaan, niin kyllä niitä aika paljon peitellään, että ne jäisi kiinni. Koska totta kai, kun ne tuo niin kuin sosiaaliseen mediaan, ne tuo oikeasti näkyvyyttä ja
ne tuo maailmalla näkyvyyttä ja kaikkea tällaista. Niin ja musta... ne saa ihan vitusti massia noita tietysti lisäravinnefirmoilta. Niin. Joku käyttää tätä lisäravinnetta, niin susta tulee samanlainen kuin minä. Kyllä, kyllä. Niin, minä oma. Mitä totta sitten, kerro tuosta Suomen niin bodyskenestä, minkälainen se on Suomessa? Minkälainen on olla kehonrakentaja Suomessa? Minkälainen se elämäntyyli on? Kyllä. En mä tiedä, aika hyvin tämä on niin kuin alkanut tulla nyt niin kuin pinnalle. Niin kuin, et hyvin on niin kuin tuonut esille tätä. Ja en mä tiedä, mun on pakko niin kuin sanoa tässä niin kuin sen takia, koska mä tykkään, on niin positiivinen vaippi tällä henkilöllä ja tällainen Jaani Perreli, mä tykkään siitä ihan helvetisti. Se on jotenkin tuonut mun mielestä ihan sika hyvin niin kuin esille. Varsinkin kun sitten tehtiin se dokkarikin tuossa hiljattain ja kaikkea. Et hyvin on alettu niin kuin tuomaan esille, mutta kyllä täällä on vieläkin, niin kuin, mikä on niin kuin tosi ärsyttävää. Esimerkiksi mä oon huomannut tuossa Maunulassakin, kun meikälään niin kuin asustelee, niin oon huomannut sen, että et se saa niin kuin, jotenkin tuntuu, että sä saat jo kävellä rauhassa. Täällä on ihan sika valtava määrä teinejä, mitkä niinku fanittaa mua aina, heittää mulle kaikkea, että heitä hauisposeeraa sun muut, se on siistiä. Mut sit on taas näitä niinku aikuisia, mitkä jää tietysti töllöttää ja kattoo tällöin. Niinku, niin se, että niinku, mekin ollaan vaan ihmisiä. Ei me olla mitään mutantteja. Me ollaan niinku, meillekin voi tulla ihan normaalisti juttelemaan. Mulla eilen oli ihan valtava upea keskustelu. Mä olin Triplassa niin kaupassa tossa noin ja mua seuraa niin moni tyyppi, niin en mä voi tietää kaikkia miljoonia, ketkä mua niinku tuli tyyppi juttelemaan mulle ja sit sanoin, että mä seuraan itse asiassa sua Instagramissa. Mä sanoin, että sori, että jos mä en niin tunnistanut, että ja tälleen nää juteltiin. Niin siinäkin niinku huomasi kyllä niinku, siinäkin käveli ohi ihan törkeästi kaikki niinku ihmisiä kaikkea oli se, että sitten sille mä sanoin just kans sitä, että kun ihmisellä on tilannetaju, että jos haluaa tulla juttelemaan, tulee juttelemaan. Mutta se, että jos mä nyt tietenkin, jos mä menen johonkin syömään Mimmin kanssa tai jotain, tai on jossain niin kuin vaikka friendien kanssa syömässä, niin sit vähän silleen miettii, että onko nyt sopiva hetki tulla jubaa. Mutta siis silleen niin, että mä oon itse semmonen, että kyllä mä juttelen. Enemmän niin kuin, mun mielestä on kivempi, niin kuin, että joku tuleva kysyy jotain kuin se, että niin kuin oikeasti jää töllöttää suammollaan. Ja sitten sä et voi tietää sitä, vaikka se olisi niin kuin, semmoista, niin kuin, joku katsoisi hyvälläkin sua, niin tulee vaan tietysti sellainen kiusaantunut olo tai semmoinen. Ja mitä sitten niin kuin esimerkiksi sä oot, niin kuin just sun ulkonäöstä, se on tosi näyttävä ja niin mun mielestä tosi makea. Mä digailen ihan vitusti, se on tosi jees. Niin, sitten kun on varmasti niin kuin sitä toistakin puolta, niin mitä ihmiset on mieltä sinun ulkonäöstä, positiiviset ja negatiiviset? No jotkut sanoo mulle tälleen näin ja mä sanon sitä, että en mä noin iso haluaisi olla, että vittu sä oot iso. Ja sitten jotkut on silleen, että ei jumala. Niin ja viime aikana on ollut hirveästi sitä, että jengi jotenkin haluaa vääntää kättä ja mä joudun sanoa niille, että mä en väännä kättä ihan siitä syystä, että jos mä meinaan kilpailla, mä haluan rikkoa mun hauista. Ja mä rakastan kädenvääntöä, mä tykkään, mä oon menonnut lähteä joskus kädenvääntökisoihinkin ihan. Mut niinku, jotkut on silleen, että vau, että ihan törkeen mageeta, niin että vitsi mäkin haluaisin olla tuolla, mitä sä teet, ja mitä sä syöt. Minkälainen on sun päivärytmi, mikä on sun unirytmi, miten, ja tietysti tulee tosi paljon semmosia positiivisia kyssäriä. Sitten jotkut on silleen niin, että kattoo vähän, mutta aika paljon nykyään tulee sitä positiivista palautetta. Ei tule enää niin paljon sitä semmoista negatiivista, että tosi moni tulee silleen, että ootko käynyt ulkomaan, mitä sä oot ruskeen, vitsi sä näytät hyvältä. Harvemmin näkee oikeesti tommoset niinku isokokoista jätkää, mikä näyttää noin hyvältä ja tälleen näin. Ja se on niinku mun tarkoituskin, mä haluun näyttää hyvältä. Mä olin ennen semmonen niinku kirjaimesti köntti. Mä olin semmonen niinku järkälä, eikä mitään niinku semmoista niinku komeutta oikein. Että oli semmonen iso vauva. Kaljupäinen iso vauva. Niin en mä niinku, mä haluun vaalia kumminkin komeudenkin niinku. Ja nykyään mulla on se, että kun mä nostan massaa, niin mä haluan pitää sen, että mä olen kireässä kunnossa, mä olen isossa kunnossa. Mä myös näytän hyvältä. Kerro joku juttu kehonrakennuselämäntavasta, minkä sä haluisit ihmisten, muiden ihmisten maallikkojen tietävän, mitä ne ei välttämättä tiedä.
täydennä. Mitä sä haluat? No, minkälaista on olla sinä, niin kuin tolleen, kun sä käyt salilla? Ja kerro vähän vaikka sun normitiikasta. Aamulla kun herää, mitä sä syöt? Toi oli paha. Siis mä voin sanoa, että millaista olla minä? Se on välillä aivan saatana raskasta. Oikeesti. Mä välillä voisin antaa mun aivot jollekin muulle ja sanoa silleen, että tossa mä annan lainaa, palataan vaikka niin kuin 2 vuorokauden päästä tuosta hakeen ne takaisin. Siis on välillä tosi raskasta. Mä saan painia tosi paljon mielen kanssa, varsinkin kun kamppailee ADHD:n kanssa. Niin se on oikeesti, se on tosi haasteellinen, eikä mä voi sanoa, että ei ne lääkkeetkään mitään ihmeitä. Mä oon joutunut alkaa sen takia tosi paljon meditoimaan, mistä on mulle tosi paljon apua. Yritän katsoa positiivisia niin kuin ohjelmia, välillä yritän lukea. Mä tykkään paljon tutkia eri asioita. Mä oon vähän sellainen, että niin kuin, siis mä rakastan ruokaa, mä rakastan kokkailla. Ruoan tekeminen kuuluu paljon mun elämää. Sitten mä tykkään mä päivittäin laulan. Mun toinen harrastus on, mä käytän mun yleisin niin kuin palvelu, mitä mä käytän Singaa karaoke-sovellusta. Mä laulan sitä kautta lähes päivittäin. Mä oon nyt niin kuin alkanut tekemään top 100 listaa itselleni, niin kuin, mitkä on mun lempibiisejä, mitä mä haluan laulaa. Se on mun oma rentoutumismuoto. Tykkään kuunnella paljon musiikkia, tykkään jammailla välillä, viihdytän itteeni oikein huolella. Tykkään laulaa suihkussa. Mulla on suihkulaulaminen on sen takia ehkä semmoinen, minkä takia mä tykkään siitä, koska kun käy tulikuumassa suihkussa, niin kun sieltä tulee se höyry, niin se jotenkin avaa entisestään niitä niin kuin keuhkoja ja sellaista ääntä tulee vielä entisestään paremmin. Muuta. Kerro sun semmonen niinku tyypillinen päivä, ihan niinku aamusta iltaan, kun sä heräät ensimmäinen asia, mitä sä teet, ja sit siitä lähdet eteenpäin. Tässä niinku mun ihan perus tommonen niinku vapaa päivä, niinku, et niinku olen itseni kanssa vaan, niin sit se on. Mä herään aamulla, keitän aamukahvi, herään perinteisen aamupalani siinä, saatan kattoo hetken jotain sarjaa. Mikä on niinku perinteinen aamupala sulla? Mun perinteinen aamupala pohjautuu, siihen tulee semmonen 2-3 kokonaista sipulia, pari kokonaista semmoista niinku ihan kokonaista isoa valkosipulia, ei mitään kynsiä, vaan niinku kokonainen valkosipuli. Siis kokonainen valkosipuli? Joo, kokonainen valkosipuli. Joo, 2 niitä sellaista kokonaista. Niin. Joo, niitä ja sitten mulla tulee siihen puolikas ananas, 10 kananmunan valkuaista. Sitten mä syön semmonen 150 grammaa mustikoita. Sitten mä vedän pari banaania. Sitten mä syön pari kuppia kahvia. Sitten mä vedän siihen vielä päälle. Mulla on semmonen oma juoma, minkä mä sekoitan. Mulla tulee siihen 5 grammaa arginiinia, 10 grammaa glutamiinia, 5 grammaa lysiiniä, 5 grammaa glysiini ja sit muu tulee elektrolyyttijauhattuneita sinne. Sen mä vedän ne. Sit plus vitamiinit ja nää ja sitten Toi kuulostaa ihan vitun niinku kuulostaa tästä super. Silleen, että sulla tulee varmaan ihan vitun hyvä fiilis siitä. Tulee. Ja sit siitä niinku mä saatan lähteä reenaamaan tai sit jos mulla on joku sovittu meno, niin tai sitten jos on silleen, että mä oon näkemässä mimmiä, tai sitten jos on joku päivä, että mulla on, niinku, että on päivä, että mä oon tyttären kanssa. Ja sitten treenin jälkeen lähden aika paljon siis chillailemaan tälleen. Mikä on semmoinen, niinku, sitten mä oon päässyt about iltapäivään, niin mikä on semmoinen sun semmoinen unelma iltapäivä, semmoinen, mitä sä oikeasti tykkäät tehdä, iltapäivä, ilta. Semmoinen ideaali. Silloin kun sulla on vapaa päivä, saat tehdä ihan mitä sä haluat, niin mikä on silloin kun sä teet? Kiinalaiseen syömään itsensä ihan ähkytäyte. Se oli hyvä. Se on oikeesti. Mä en tiedä mikä siinä on. Siis mä rakastan niin paljon niin oikeesti kiinalaissafkaa.
mä oon syönyt itse niin oikeesti niin yltäkylläiseksi ruoasta jo, että se tulee jo korvista ulos, mutta silti mä jostain syystä haluun sinne. Mut en enää mene stadissa yhtään kiinalaisen, mä muistan sen kiinalaisen nimeä. Mun kaveri sai sieltä oikeesti ihan hirveen ripulin. Ja mä sain sieltä oikeesti ihan hirveen vatsanväänteen. Se on niinku ihan viimeinen kerta, kun mä siihen astun. Mä en tiedä, mitä laksatiiviin oli tuntenut oikeesti sinne ruokaa. Ja se on itse asiassa sun kyseinen video, mikä on TikTokissa, missä mulla on ne 6 lautasta pinossa. Kun mä oon syönyt, niin kyseinen mesta, missä oltiin syömässä. Silti vedin vaikka Müllers maahasta, mä olin vaan silleen, että se on varmaan tää hiilihydraatti vähän. Kyllä mä jaksan vielä. Sitten oikeesti oli ihan paska olla. Sä teet noita PT-hommia, niin kerro vähän siitä. Joo, no mä PT-hommat jätin tuossa aika pitkälti, tosi pitkäksi aikaa tauolla. Mulla tuli tosi paljon ihmisiltä viestiä, että valmennat sä, pystyt sä tekemään ohjelmaa. Ja tälleen näin, ja kyseli kaikkia hintoja ja kaikkea. Ja mulla oli siihen aikaan ollut oikein, mä pidin sen takia taukoa, koska mun mieli ei ollut balanssissa. Mä tiesin sen, että jos mä otan asiakkaita, niin mä en pysty keskittymään niihin oikeasti. Mulla on aina niin kuin, mun sana on niin kuin, jos mä keskityn johonkin täysin, niin se on 300%, ei 100%. Niin se, että mä haluan, että mä oon täysin niin kuin, että sä keskittyy siihen kaikkeen. Mä en halua, että se menee mitenkään kustenjuosten. Mä voin olla niin kuin oikeasti yhteydessä ja tekemisissä ja kaikkea ja tälleen näin. Ja sitähän mä tein päivityksiä, että myös valmennuksessa, että mä haluun niin kuin, kun mä tein paljon etävalmennuksia, niin halusin sitten niin kuin niihin etävalmennuksiin tehdä sellaista pientä täydennystä, että mä voin esimerkiksi, jos olla 3 kuukauden paketissa, niin voin useamman kerran tulla valmentaa, näyttää ja toppia sen treeniohjelman ja tälleen näin. No, nyt mulla on tällä hetkellä mulla on yksi valmennattava, mitä mä nyt, niin mihin mä keskityn täysin, että on nyrkkeilijä, siis potentiaalinen kaveri. Haluaisin ehkä valmentaa enemmän hänet tuonne voimannostopuolelle, koska oikeasti siis ihan mielettömät voimat kaverille niin kehittyy kehittymistään vaan koko ajan ihan hirveällä vauhdilla. Tosi pienistä painoista lähetty ja nyt niin kuin oikeasti uudellaan jo, mitä me ollaan treenattu nyt tuossa varmaan kuukauden verran, niin kuin jätkä vaan kehittyy samaa ikäluokkaa kuin minä. Niin sanoinkin silleen, että kohta lopetat tuon nyrkkeilemän valmennus voimannosta lavoille. Sitä alkoi nauraa vaan mulle. Mikä saa sut lähteä PT? Ehkä se, että kun mulla on intohimo siihen, koska mä tuun iloiseksi siitä, kun mä näen ilon toisen ihmisen kasvoilla ja onnistumisen. Se on niinku mulla itsellä ollut muutenkin se, että mä oon sellainen ihminen, että mua on pienenä yllätetty paljon, mulla on ostettu paljon yllätyksiä. Mä en ehkä ollut sellainen lapsi, että mulla on ollut silleen, että mä oon sanonut, että mä haluan ton. Niin mä oon välttämättä sen saanut. Mä oon saatettu tehdä silleen, että joo, mä oon saattanutkin saada sen, mutta mä en oo sitä sillä hetkellä saanut, vaan mun isä on esimerkiksi vaikka ostanut sen mulle. Ja sit seuraavalla kerralla, kun mä oon vaikka esimerkiksi isän luoksen mennyt, niin se on ollut vaikka, että käppäs iskelman pieni yllätys, että niin kuin saattanut tehdä vähän silleen samalla lailla kuin pääsiäisenä, että meppäs tonne noin, polttaa, kuumaa, kylmää, ja sit se on ollut jossain tyynyalla piilossa tai jossain, niin kuin, et, ja se on niin kuin lähtenyt sit muuta. Mä oon jatkanut sitä, että mä tykkään yllättää ihmisiä. Mä oon vähän sellainen, että joku mun frendi sanoi vaikka tälleen, että ei helvetti, vitsi mä oon pitkään niin kuin oikeasti, mikäköhän olisi vaikka hyvä esimerkki. Pitkään vaikka jotain tiettyä vaikka lätsää tai jotain, niin katsoin, että vitsi mä haluaisin tollasen, mutta ei nyt ollut mahdollisuutta eikä viittynyt. Sitten mä oon saattanut, että mulla on saattanut käydä vielä hyvät säkää, että mä oon saattanut just sen kyseisen lätsän vielä bongaa jostain tarjoushinnalla. Ja sitten mä oon napannut sen lätsän, sit mä oon ollut sille friendille, että hei, tuus käymään niinku. Ja sitten ollut silleen, että eikö sä tällaista halunnut, sit sä oot, mitä? Ei, mä maksan soita, ei, että se on sulle niinku yllätys. Ja mulla on jotkut ystävät on tehnyt sitä samaa. Ja sit mä oon sanonut, että ystävillekin on tehnyt pari kertaa sen, että me ollaan menty syömään. Ja mä oon vaan niinku maksanut. Se on kiva mun mielestä niinku frendeille tarjoa. On. Mä tosi usein teen niinku frendeille sakkaa hinnassa. Joo. Se on mun mielestä kans tehty. Joo. Mitä sun PT-valmennuksesi tehdään? Mitä se niinku sisältää? Minkälainen PT-valmennus sä oot? Mä oon
oikeasti pidän hirveet kureja. Mä oon oikeasti kunnen natsissa sinne päälle syy. Niin kun ryhmään viimeksi valmennettavaa, niin se yritti lepsua parista jutusta niin kuin treeniliikkeestä. Mä sanoin, että sulla on nyt niin kuin tänään sellainen päivä, että sä yrität vähän niin kuin oikeasti vähän huijata, niin kuin cheataa, että ei mene läpi. Että on jo porraskoneellekin, kun piti porraskoneelle vetää 10 minuuttia. Mä sanoin, että 10 minuuttia ja vitos teholla. Tulee alla lähti tekemään omaa, meidän treeni niin kuin päättyi siihen porraskoneeseen. Että se oli niin kuin viimeinen, että se tekee sen ja sitten se lähtee himoon. Lähin itse sitten tekee omaa treeniä. Sitten mä katsoin, kun se toi se porraskoneet pois ja tulee mun luokse silleen, että 5 minuuttia oli hyvä treeni. Mä sanoin, mitä? Siis 5 minuuttia? Mä sanoin 10. Ei siinä sanoit 5, en sanonut. Mä sanoin, että 10 minuuttia ja vitos teholla. Okei. Okay. No minä menen tekemään sen toisen 5 minuuttia. Mä niin menet. Että niin, että hyvä. Tolle se pitääkin olla. Valko pitää olla kova. Joo, siis mulla on, mä oon mun kavereet valmentanut muun muassa niinku friendest, hyvistä friendest, niin esimerkiksi Hybridi Allu, mikä friendi tunnetaan just sillä nimellä tuolla somessa, niin tota, se sanoi mulle, sanonut monta kertaa sitä, että sä oot niinku aivan perkele hyvä valmentaja. Just siinä, että jumalauta, sä et anna periks. Siis oikeesti, että vaikka sulle vinkus kuin pikku tyttö, niin sä et, jumalauta, sä oot silleen niin, että nyt saatanas turpa kiinni ja teet. Niinku, että kyllä mun mielestä niin oikeasti, niin että silloin kun treenataan, niin sitten treenataan niin maali. Totta kai se on eri juttu sitten, että jos oikeasti on joku paikka niin kuin tosi kipeänä, että se jotenkin vaikuttaa siihen treeniin, niin se on eri juttu. Se pitää sitten huomioida, mutta se, että jos sulla ei ole mitään syytä, vaan että se treeni aiheuttaa niin kuin lihassärryn, koska se on niin kova se treeni, niin jumalauta, shut the fuck up ja tee. Mitä sä toivot sun asiakkailta? Toivon mun asiakkailta, että oikeesti, että ne niin kuin hoitaa maaliin sen niin kuin oikeasti sen niin kuin niitten homman. Jos ne ottaa jonkun niin kuin valmennuksen, niin ei lopeta kesken kaiken sitä tai rupea laittaa viestiä ja musaa siitä, että ohjelma ei toimi. Vaan sen takia ohjelma ei toimi, kun ollaan satana lepsuttu ja syöty jotain satana täytekakkuu tai jotain muuta paskaa. Tällaisia oli suurin osa mun aikaisemmista valmennettavista. Sen takia mä lopetin sen valmennuksen, koska mä en halua tommosia. Silloin mä päätin sen, että mä rupean valmentamaan vaan oikeasti jotain kisailijoita. Jotain tiettyjä urheilijoita, ei välttämättä kehonrakennuksen, mutta sitten vaikka nyrkkeilyn tai jonkun. Mä rupean valmentamaan mieluummin kisailijoita, koska mä tiedän, että niillä on intohimo siihen. Ne haluaa saavuttaa sen oikeasti määränpäänsä. Mutta semmonen, mikä on perusjantteri, niin siellä on aina on jollain lailla se, niinku, että sun pitää olla se terapeutti. Ja jos sä pystyy olemaan sillä hetkellä, kun on se terapeutti, niin sit se saattaa lopettaa kesken kaiken. Kun pitää myös itse, että sä voi olla PT:nä koko ajan, sä voit tukea, mutta et sä ole niinku valmennettavan terapeutti. Sä voit olla tiettyyn pisteeseen tukipilari. Mutta sitten jos se ihminen kärsii jostain oikeasti mielialan jutuista, niin sitten sen on itse hakeuduttava terapiaa niin kuin oikeasti. Ei persoonatreenerin tehtävä ole olla terapeutti. Joo. Et. Onko sullikin ollut tuota PT:tä? Ei mulla ollut mitään varsinaista PT:tä mun mielestä. Enemmän kuin mä kerroin tuossa noita tipsejä saanut. Ei mulla oikeastaan ollut ikinä mitään valmiutta. Mä en ole halunnut. Koska mä oon ollut aina jo niin kuin oman tien kulkija. Mä oon jotenkin aina vihannut sitä, että mua niin käskytään joku. Mä käskytän mieluummin itse itteeni. Mä voin ruoskia itteeni niin huolella, kun mä haluan oikeasti. Sille päälle, kun mä sytyn, niin sit mä oikeasti niin ruoskin itteeni niin huolella, että mä alan itse vinkua itselleni. Että jumalauta, voit sä lopettaa jo. Miks teet tälle itsellesi? Mitä sanoit, että sulla on nyt vain yksi valmennettava. Joo. Ja sä teit aikaisemmin noita PT-hommia, niin miten sitten niinku tulevaisuudessa? Oletko sä ajatellut, että jatkaisit vaan ton yhden kaavan vai haluatko ottaa enemmän? Ei, kyllä mä enemmän. Ja nyt mua on yritetty, ollut nyt vähän puhetta, että mua on yritetty saada tuonne nyrkkelipiireihinkin kosiskella valkuksi. Ja tälleen näin, että katsotaan nyt miten se sen kanssa menee, mutta kyllä mä pääsääntöisesti, että pystyisi niinku keskittyä täysin, niin just joku vuosi valmennettaviikin mieluiten ottaisi, niinku, että
no, maksaa alkuun se vaikka joku 15, että olisi vuosi valmennettavia. Sitten sen oikeasti pystyisi niinku jakaa silleen järkevästi niinku viikkoa kohden. Siinä saisi niinku joka viikolla, niinku, että sitten saisi se koko päivä duuni. Eli se on niinku sun tavoite, että sitten... Joo, että siitä saisi semmoisen itselleen semmoisen koko päivä duunin. Alkuisi tietenkin niinku 15 on ollut mulla semmoinen tavoite, että se olisi se mulla niinku se minimimäärä alkuun.